Amerikan Karsossa ollaan ja mä olen löytänyt Mr. Bomber himself, Janne Uskali. Terve, terve. Mites on mennyt? Näyttelypäivi on kertynyt tässä meille molemmille. Miltäs sinun mielestä on näyttänyt? No ei mitään, onhan aina raskasta olla täällä töissä 3 päivää ja sitten se vielä kaikki kaverit tulee tänne juhlimaan ja pitämään hauskaa eli ryyppäämään, niin se on siinä vähän ollut itsellä pitämistä, että pysyy niinku homma kurissa. Joo, mä törmäsin tuohon aiheeseen eilen, kun mä kattelin, kun kaverit oli aika niin sanotusti viihteellä, sanotaanko näin, niin kaihoisasti siinä katselin sitten, että no joo, kyllähän se siitä. Mutta hei, palataan tähän Bomberi-hommaan. Mikä on tämä kevään ja alkukesän hitti, sanotaan tuossa Bomber-pyöräilyssä, jos näin voi sanoa? Nyt mä en ihan tarkalleen tiedä, mitä sä tarkoitat tai mitä sä haet sillä hitti-sanalla, mutta... Kato, semmonen pyörämalli, mikä pitäisi niin kuin nyt olla alla, jos sä haluat oikeasti niin kuin erottua tuolta joukosta. No joo, sanotaan näin, että jos nyt just puhutaan nimenomaan hittihommista, niin pyörärakentelurintamalla, Bomber-puolella, niin ihan selkeästi nyt tämmöinen nämä Cafe Racerit ja tämmöinen Scrambler-henkinen pyörä, niin se on nyt niin kuin se kovinta shittiä. Et sanotaan näin, että fightereita rakennellaan, nakupyöriä ja kyykkypyöriä viritellään ja turboja laitetaan ihan niin kuin ennenkin, mutta tosiaan tämä niin sanottu kovita shittiä tällä hetkellä, niin on tosiaan nämä Cafe Racerit ja Scramblerit. Tämä on aika mielenkiintoinen juttu, nimittäin Cafe Racerit on tehty tosi monta kymmentä vuotta, välillä enemmän, välillä vähemmän, sitten ne hävisi kokonaan. Scramblerit oli joskus 60-luvun lopussa, tuli varmaan ensimmäistä, joita voi ehkä sanoa scramblereiksi. Ja nyt ne tulee niin kuin aika voimakkaasti. Tämä on aika erikoinen tilanne mun mielestä, nimittäin fighterithan vei monta vuotta tästä skenestä tilaa, eikö näin ollut? Joo, juuri näin. Ja kyllä se varmaan on vaan tämä, että tulee niinku, sanotaan näin, että harrastus kuin harrastus ja harrastuksen sisällä, niin mennään tämmöisiä niinku aaltoina, että käydään vähän pohjalla, sitten tulee tämmöisiä haippeja ja sitten tässä tapauksessa näiden pyörirakentelun osalta, niin selkeästi nyt haippi on tämä suuntaus tällä hetkellä. Näkyykö se miten Bomber Magazinessa? No näkyy se, kyllä se näkyy, että kyllä mekin reagoidaan siihen, että yritetään tarjoa kaikille harrastelijoille mahdollisimman monipuolista lukemista, mutta totta kai me niin reagoidaan siihen ja sitten kun me esitellään pääosin suomalaisten rakentamia pyöriä, niin jos näitä rakennetaan paljon, niin niitä on silloin enemmän tarjolla, että näin se vähän menee. Aivan loistavaa, nimittäin toi Cafe Racer-tyyli, mä en itse henkilökohtaisesti siitä on niin ihastunut ollut koskaan, mutta ne pyörät on älyttömän näyttävän näköisiä ja siinä on varmaan semmoinen tyylilaji, mitä sä voit hoitaa millä tahansa pyörällä valmistusmaahan katsomatta. Kyllä. Ja sitten semmoinen sanotaan nimenomaan näissä Cafe Racereissa ja Scramblereissa on semmoinen isoin mun mielestä juttu on siinä, että sä pääset tosi halvalla siihen lähtökohtaan kiinni. Ja tänä päivänä kun aika on juossut niistä 60-luvun kuvioista eteenpäin, niin sä saat tämmöisiä niin kuin ihan fiksuja lähtökohtia, missä on jo niin kuin sanotaan kohtuullisen tehokas. Mä en nyt sano, että niin hirveän tehokkaita moottoreita pääsääntöisesti ollutkaan, mutta sä pääset semmoisiin järkeviin runkoihin ja moottoriyhdistelmiin kiinni. Ja sitten se, mikä on niin kuin nykypäivää ja mikä tämä yhdistää mun mielestä niin kuin Bomber-kuvioon, niin näihin on paljon nyt vaihdettu tämmöisiä uusia kyykkypyöriä, niin upside down keuloja ja radialjarruja ja tämmöisiä tehty niin kuin kompuja, koska niitäkin saa aika halvalla. Niin se on tavallaan niin kuin nyt sitten tämän vanhan koulukunnan niin risteyttänyt tähän meidän nykyiseen kuvioon. Joo, toi kuulostaa myös hyvältä nimittäin. Eilen juteltiin muutamankin eri harrastajan kanssa, että miten tämä meidän ukkoutuminen ja akkautuminen tässä hommassa niin kuin menee, että me mukaan vanhennetaan. Eihän me vanhennetä, niin kuin sinä et vanhene ja minä vanhene, mutta mitäs Bomber-puolella, vieläkö löytyy nuorta kykyä? Joo, kyllä. Itse asiassa olen keskustellut tästä samasta asiasta tässä näin. Ja, on taas tämä sama aaltoliike tavallaan tapahtuu, että tuolla on vuosien saatossa meilläkin on niin pitkä rupeama jo takana, että vuodesta 2001 lähetty, niin sitten voi ynnätä, että 17 vuotta, kun tässä nyt tulee niin tänä vuonna täyteen, niin näin se aika vaan juoksee ja tosiaan lähipiirit on muuttunut siinä niin tämän pyöräilyn osalta, mutta tässä on tullut niin pitkä jo käbi, että osa on tullut takaskin, mutta se on hyvä homma. Kyllä meillä niin on nuortakin verta on ihan selkeästi rakentelusarallakin mukana ja pyörällä kikkailu kiinnostaa edelleen ja varmaan aina, niin siltä osin on meidän osalta ihan hyvin pulla tuunissa. Kuulostaa todella hyvältä. Mä kattelin eilen, kun täällä Bomber-osastolla pyörii toi video, missä vedetään lippoja ja tehdään, mitä tuossa moottoripyöräilyssä nyt voi sattua. Mun mielestä toi menisi opetusvideon.
No sitähän se periaatteessa on. Että jossain vaiheessa, oliko se MP-näyttelyssä, pyöritettiin eka kerran noita videoita, niin ihmiset kauhisteli, niin se oli vähän nyt semmoinen tilanne siinä, että sanon, että kyllä tämä nyt on silleen, että jokainen tuosta nyt vaan ehkä on fiksumpaa nähdä, mitä voi oikeasti sattua. Että ainakaan luulla niin, että ollaan kuolemattomia tai niin kuin, että ei voi mennä luut poikki, jos sä vedät satasessa päälle tai istut tongalla ja keulut siitä ympäri, niin kyllä siinä oikeasti sattuu. Että sitä kannattaa kaksi kertaa miettiä, mitä tekee, ja tekee kunnon ajokamoilla sen. Että kyllä tässä näin se vähän menee. Kyllä se näin menee, ja se on aivan loistavaa, että sä viittit pyörittää tuota kaikelle kansalle. Montaks luuta sulla on mennyt poikki? No ei mulla luita nyt niin hirveästi on mennyt. Nythän oikeastaan pahin mitä mulla nyt on käynyt tässä, niinku, varmaan parikymmentä vuotta on kohta tullut niinku stunttiin harrastettua, niin nythän niinku oikeastaan pahin vaan. Eka kerran mä joudun niinku leikkuun pöydälle, niin oli nyt sitten viime syksynä Amerikassa Drag Weekillä, kun mä työsin peräkärryä ylämäkeen ja se meni poikki se akillesjänne. Että kyllä mä luulen, että tuo prätkeily on paljon turvallisempaa, että harrastetaan vasta tunteja. Joo, se on, kato, kun prätkäätkä pannaan mopari puikkoon, niin siinä voi sattua ja tapahtua, ja näinhän siellä sitten kävikin. Että moottoripyöräily on itse asiassa turvallinen laji. No näin mä totesin ainakin siellä sairaalapöydällä, kun kysyt, onko mä aikaisemmin leikattu, niin mä sanoin, että ei joo. Että. Joo, 20 vuotta ainut tunttiprätkällä, ei tässä ole mitään hätää, mutta heti kun mennään autohommiin, niin rupeaa sattua ja tapahtuu. Mitäs sitten tänä vuonna eteenpäin, onko kiihdytystä, onko showta, mitään semmoista bomberimeininkiä, onko täällä bomberillat vielä jatkuu? Joo, bomberillat jatkuu tosi vahvasti, että ne on aina niin kuin, kun study cruisingit on joka kuun eka perjantai, niin meillä on bomberilta joka kuun viimeinen perjantai. Stadin bomberillaksi puhutaan, mutta tässä Vantaa Tiksil kehäkessällähän me tavallaan kokoonnutaan ja sinne on kaikilla ihan edelleen niin vapaa pääsy ja sinne saa tulla katsomaan pyöriä ja jos omistaa oman pyörän, niin merkistä riippumatta, niin voi tulla paikan päälle. Ja yleensä on ollut plääni siinä, että siinä tunti kaksi juoda kahvia, räitää maahan ja ihmetellään toista pyöriä ja sitten lähdetään heittämään kimpassa jotain ajolenkkiä. Et semmoinen on tavallaan niin ollut tuo plääni. Joo, tuo kuulostaa todella hyvältä. Eli meillä ei ole siis mitään hätää. Meillä ei ole mitään hätää. Semmoisen mä haluan sanoa, että kovin juttuhan tuossa on meillä tulossa nyt semmoinen niin Bomber Run, mikä me järjestetään tässä nyt toukokuun alkupuolella. Eli meillä on nyt semmoinen kuvio, että meillä on osallistunut maksu 1 000 per kuski ja me lähdetään tuosta painamaan Stadista Ouluun letkassa ja motorilla otetaan niinku lentävä lähtö ja se ketä on ekana Oulun juna-asemalla, niin voittaa koko poti. Montako ilmoittautumista tullut? 43. Mä voisin olla 44, nimittäin mä voisin jäädä tänne Stadiin pyöriin ja ottaa uutisia vastaan matkalta. Joo, mutta siinä on ihan hyvä potti, että kaikista koomista tässä on, että se lähti vähän jokeista, mutta nyt on niin ulkomailta asti tullut jo, että meillä on Puolasta ja Ruotsista osallistuja, niin tsuppa duida. Mitäs täältä on sitten Helsingistä Ouluun matkaa, se on 600 vähän päälle? Joo, jotain sellaista, niin kyllä se nyt 3 tuntia pitäisi pysty vetämään. Joo, mä luulen, että kun tuosta sana vähän levii, niin siellä voi olla joku muukin katsomassa teidän touhuja. Joo, kyllä se varmaan saadaan vähän yleisöä ja sinne radan varteen kannustamaan. Ilman muuta, aivan loistavaa. Kiitos Janne Uskala ja Bomber Magazine.